No niin, terve ja tervetuloa taas Vlogin pariin. Sano, vittu tää kovalla. Aleksi, sano moi. Moi. Se on Habui Kinnunen siis. Otetaanko vähän vitun paskajuomaa? Joo, se syö jotain. Pärisee. What up? What up? Aleksi, kuunnella, mä en halua, että sinä pelleilet. What the fuck? Kovaa musiikkia kuulette sieltä taustalta Aleksilta. Hyi. Ja niin. Live-striimi viikon päästä. Twitch TV. Aleksi, kuuntelitko ollenkaan mitä sinulle puhutaan? Että live-striimi on viikon päästä. Striimi. Joo, tuutko mukaan? Milloin se on? Viikon päästä. Perjantain. No, katsotaan. Okei. Joo, Mut puhu jotain jos haluat. Nyt voitais lopettaa tää sepitysvideo tähän ja... Mitä Joo, nähdään ensi kerralla. Morjens.